143 ja 36 oli siinä niinku ihan mun eessä, kun tuli ruutulippu. Mä ajattelin, että kun kello oli vajaa, että mä ohitan noin kummatkin vielä. Kerro. Niin täältä asti uudestaan. Ei kun tästä alkaa Road to Jurva 2. Nyt on kiire! Miika, mitä kävi? Kaikki mittarit katos. Kaikki virrat katos. Varmaan joku johto poikki. Ja pakolämpö ei myöskään pelaa ja tuo kello ei pelaa. Mä ajattelin silleen tähän asti, että tähän ei voi tulla sähköä, kun kaikki on kolvattu niin ihan tinalla kiinni. Ainoastaan Koson moottoripyörämittarit selvisi. Ja syyn oli se, että akun napa irtos vauhista. Löi kipinet. Perkele! Multa ei ohjautu mikään. Tosi hyvin toi. Leiverhousen. Niin. Mitäs täällä on hätää? Meidän tulpasta puuttuu se nippa, mitä vittua? Kuka pölli mun nipaa mun tulpan? Onko se tuolla kiinni, jäänyt tänne sit kiinni se? Ei ole. Kuka vittu pölli mun tulpan nipa? Tuokaa se takaisin. Onks sulla? Kaikki meitä radalle etsimään se nippa. Oi paska! Miika, päivän 68. Mitä tapahtui ja miksi ollaan taas varikolla? Meiltä irtos tulppakoneista. Mä ei oo koskaan käynyt ja taas kävi. Siis mun mutsi monesti sanoo, että mulla on niin mahtavat hermot kun musta ei näe koskaan, jos mua vituuttaa. Ja mua ei oikeastaan koskaan edes vituuta. Mä oon ihan sen, vitun sen koko ajan. Tänne menee 10 harvasti keskelle. Tänne rengas on sulla ihan fine.
Minäkin tervehdin siitä. Kiire, pojat, kiire. On liian seesteistä. Mä en pysty kiirehtimään. Rauhallista ja hiljaista, ei oo mikään pörinä eikä ähinä. Niin puolen metrin päästä, että saa kokota kauempaa. Pikku varovaisuutta, kun kaikki on vähän sellaisia noviisia kumminkin suurimmaksi osaksi, niin en mä tiedä, ei se muuta ihmeellistä. Ajakaa kovaa ja... Varikolla hiljaa. Niin. Jos joku kaatuu, niin saa kyllä käsin ilmoitella sitten tuonne torniin, että onko ok vai ei. Ettei turhaa paljon lanssia matkahan sitten. Ei siinä. Ajakaa kovaa. Niinku balettitanssien kauhu ennen esitystä, että meinaa niinku oksentaa tuonne pussiin. Semmonen fiilis. Ajat kovaa. Mennään kovaa, mennään kovaa. Vitun kovaa.
suorittaa koko ajan. Ei. Aika kova. Nyt on niinku kovia vehkeitä seassa. Paljon. Mä en osaa ajaa, sekin vähän vaikeuttaa. Että miltä maistuu tappio, kun kisa loppuu, sen tiedämme. Nyt rupeaa sataamaan, tai näyttää siltä. Ollaan käyty suossa. Aha. Oot sä kunnossa? Joo. Missä sä kävit suossa? Häh? Missä sä kävit suossa? Tää näyttää kartasta tosta niinku yksi niistä 90 muksista No tää selostaa Miikallekin, mutta ihan taidon puutetta kato kun ripsii Niin. tälleen, niin osa radasta on märkä ja osa ei. Ja sitten tosta visiiri ja ton läpi niin ei niinku erottanut. No voi harmi. Tai silleen. Pitää katsoa mikä se on. Välipillin mä jätin sinne. Mä en Joo. saanut sitä mukaan kun ei oo No, mitään. pitää käydä. Onko se jossain puskassa kuitenkin, että se ei Siinä radan sivussa siellä. Joo. Ei sitä varmaan mihinkään tarvitse. Joo.
Tuukko. Oli siis Miika kato semmonen, kun tätä tihkua alkoi tulla, niin meni pitkään silleen, että niinku, et tulee tihku vähän lasiin, sit katsoo asfalttia, että tää on niinku kuivaa, mut sit lopulta just varsinkin kun tuossa käveli, niin huomasi, että osa radasta on kuiva ja osa märkä. Tää tihku on vitun petollista. Niin. Eikö se ole sattunut? Ei. Ja jäähdyttää niin helvetisti sitten vielä loppujen lopuksi. Niin. Oli siinä ehkä vähän semmostakin, että siinä meni joku nopeasti. Parhaasti näyttää saa. Kaasu on kunnossa. Etujarrun vähän lyhyesti. Hyvänä päähän ja sitten Menee niinku formuloita. Tankataan. Eikö se tule yhtään mitään? Tää tajamaa saa. Niin paljon. Tää on ihan semmonen riepoteltava. Joo. Alumiini. Se on nyt työntää sieltä. all right. Hyvä. Koko radalla. Meiltä puuttuu noin puolet takoputkesta. Se on kipattu kerran. Jarru kahva on lyhentynyt puolella. Ja mua vähän niinku hirvittää, kun tyyliin niinku jarrupolji on painunut ihan silleen niinku holtittomasti. Mutta Juha ajaa. Me ollaan vielä kisassa mukana toistaiseksi. En siirrytä tuo ohjaustanko, tossa oli vähän vaikeuksissa. Kumpi? Tää vasen, kun tää on ihan... Mä käänsin tätä jossain kohtaa. Tää tippua multa irti. Joo, se on vittu täältä. Mä olin ihan kuseessa tuolla. Muutenkin pelottaa, kun on liukasta. Ja sitten ohjaustanko irti, toi ratti on kädessä. On tää aika pitkälle tullut täältä. Iso on onneksi meneillään. lähtää. No Miika, viimeiset fiilikset vielä. Mulla on hyvä fiilis. Maaliin asti. Niin. Maaliin asti. Maaliin asti, niinku... Vehkeet kesti, miehet kesti. On niinku oikeesti hyvä fiilis. On tässä nyt vähän semmoista sankaritarina aineesta joo silleen ajo loppuun. Vähän. Jompikumpi näistä, se tulee suoraan täältä. Onko nää huijaa?